Tällä videolla käyn läpi, kuinka voit lisätä omaan ryhmääsi toisia opettajia. Siirry ensin siihen ryhmään, johon haluat lisätä toisen tai useampia opettajia, ja ryhmässä kohtaan ihmiset. Ihmiset kohdasta näet kaikki tämän ryhmän opettajat sekä oppilaat, mikäli heitä on sinne lisätty. Täältä ukkelista ja plussasta voit kutsua toisia opettajia ryhmään. Kirjoita opettajan EduEspo-tunnus sille varattuun kenttään tai valitse listasta. Klikkaa tämän jälkeen kutsu. Toisen opettajan täytyy vielä hyväksyä kutsu. Tämän jälkeen opettaja saa ryhmään kaikki samat oikeudet kuin mitä sinulla on. Eli hän voi postata ryhmään tehtäviä tai muita julkaisuja, arvioida oppilaiden töitä sekä kopioida ryhmästä tehtäviä ja muita julkaisuja omiin ryhmiinsä. Tällä tavalla voi esimerkiksi tehdä Classroomissa hyvin yhteistyötä.